Tässä aiheena nyt tämä Lehtimäen juhlan opetusjakso. Olen käyttänyt tässä hyväkseni Batja Wutenin kirjaa Israelin juhlista. Ja se on TV7 saatavissa, on aikanaan ostanut sen kirjan ja siellä on hyvin kauniisti opetetaan. Hän on mitä ilmeisemmin messianinen juutalainen, ainakin asuu Israelissa. Ja siinä on paljon sellaista ihanaa asiaa, mitä löysin siitä kirjan kautta. Ja on niitä pyrkinyt kokoamaan ja jaan niitä teille tässä nyt. Näin on omasta päästä eikä omasta viisaudestani, vaan sieltä sydänmaalta ja ihmisten kautta, jotka ovat tutkineet kirjoituksia ja tuntevat tämän tradition ja sen Messian heijastuksen siinä ja todellisuuden niin kuin kirkkaasti. Mutta ihan ensimmäisenä niin sanon myöskin niin kuin alussa, että Hag Sameach, hyvää juhlaa. Hag Sukkot Sameach on niin kuin hebreaksi, se sukot pannaan siihen väliin. Ja jonkun verran toistan, mitä alussa jo sanoit, mutta sille ei ole mitään, niin kuin se ei ole ollenkaan huono asia. Eli Lehtimäen juhla on siis Herran 7 juhlasta se viimeinen juhla. Se on viimeinen profetaalinen tapahtuma, joka tapahtuu ennen 1000-vuotista valtakuntaa. Se kestää 7 päivää, ajoittuu Tisrikuun 15 päivää syksyllä. Ja luku 7 puhuu meille täydellisyydestä. 7. kuukausi täydellisyydestä. Ja se on myöskin loppuun saattamisen luku. Ja Jumalan pelastussuunnitelma tulee loppuun saatetuksi Messiaan tullessa takaisin Jerusalemiin Sionin vuorelle. Meillä on 3 juhlaa, joita Herra ei ole vielä täyttänyt, jotka odottaa täyttymistä. Se on Jom Teruah, eli pasunansoiton juhla. Siitä eteenpäin 10 päivää on Jom Kippur, eli suuri sovituspäivä. Ja siitä 5 päivää eteenpäin on tämä Sukkot-juhla, mistä nyt puhutaan. Itse asiassa kun nämä juhlat on tässä syksyllä näin, niin mehän voitaisiin kokoontua joka juhlahetkenä ja käydä läpi, mitä se juhla edustaa, miten Jeesus siinä juhlassa tulee meille ilmeiseksi. Mutta nyt ollaan vain tässä Sukkotin-juhlassa. Sukkotista puhutaan, että se on juhlien juhla. Se on sadonkorjuujuhla. Hedelmä sato korjataan. Täällä on omenoita, jotka hyvinkin symboloi sitä, että ne kuuluu Sukkotiin. Ja viinirypälekin kuuluu ja mitä kaikkea siellä onkaan. Ne kuuluu siihen juhlaan. Otetaan takin pois, täällä on lämmin nyt. Noin. Ja pyhiinvaellusjuhla on myös hebrean kielellä semmoinen sana kuin... Tämä lamppu olisi tälle hyvä, kasvot tulee näkyviin. No niin, joo. Shalosh Regalim on siis pyhiinvaellusjuhla hebrean kielellä. Ja miesten piti tulla sinne, naiset sai tulla mukana, mutta se oli niin kuin miehille tarkoitettu käsky tulla 3 kertaa vuodessa. Pääsiäinen, helluntai ja Lehtimäen juhla. Ne oli ne pakolliset juhlat. Ja tätä juhlaa siis edesivät nämä vakavat juhlat, Jom Teruah ja Jom Kippur, mutta sitten tämä Sukkotin juhla oli se ilojuhla. Ja teksti löytyy sieltä Raamatun juhlaluvusta 3 Mooses 23. Luetaan se jossain vaiheessa, mutta me ei tässä vielä sitä lue. Juhlaan tultiin siis läheltä ja kaukaa. Maanviljelysvuosi oli lopussa ja haluttiin juhlia. Jerusalemiin tuotiin sitten vilja, hedelmä, öljy, eläinuhreja. Ja matkalla ylös Jerusalemiin laulettiin näitä pyhiinvaelluslauluja, nousulauluja. Psalmista 20 alkaen on nyt nousulaulu. Shir Hama Alot, eli portaiden psalmeja. Ja tämä Alot-sana tarkoittaa nousta, eli noustiin ylös Jerusalemiin. Ja sitten siellä oli nämä Hallel-psalmit, joita laulettiin psalmista 13-118. Ja sitten vielä psalmit 146-150. Ja sitten nyt luetaan tuo psalmi 121, joka on siis ensimmäisen joukossa siinä nousulaulussa. Ja yksi jae, 1-4 jae, matkalaulu. Esainai, minä nostan silmäni vuoria kohti. Mistä tulee minulle apu? Apu minulle tulee Herralta, joka on tehnyt taivaan ja maan. Hän ei salli sinun jalkasi horjua, sinun varjelijasi ei torpu.
Hine, katso. Hine. Riitta Keskimäki opetti tästä kauniisti, että kun sanotaan hine, niin kaikki huomio nyt siihen, mitä sanotaan. Se on niin kuin huutomerkki, Jumalan huutomerkki. Katso. Hine. Hän, joka Israelia varjelee, ei torku eikä nuku. Nämä rukoukset voimistu, kun noustiin kohti Sionin vuorta. Jerusalemissa rakennettiin näitä lehtimajoja ihan kaikkialle. Muureja ja rakennuksia vasten pihoille, katoille. Nehemia puhuu siitä myöskin luvussa 8. luvussa. Perheisä muistutti omaa väkeään Tooran sanoen, miksi tätä juhlaa vietettiin. Nämä lehtimajat oli säiden armoilla, mikä muistutti siitä, että kaikki valtios ei ainut toinen. Oli myrsky tai helle. Jumala pitää huolta kansastaan, vaikka se olisi heitteillä esimerkiksi autiomaassa. Nykyajan majat muistuttaa meitä sitten maallisesta erämaavaelluksesta, sillä meidän elämämme on väliaikaista vaan tässä maallisessa majassa. Ja tämä juhlaluku nyt sitten tuo 3 Mooses 23, jota tuossa ensimmäisessä puheessa ja juonossa sivuttiinkin, niin me luen tämän kokonaisuudessaan tuosta 3 Mooses 23 ja sieltä jakeesta 33 eteenpäin. Herra puhui Moosekselle sanoen, puhu israelilaisille ja sano, tämän 7. kuun 15. päivänä on lehtimajan juhla Herran kunniaksi. Se kestää 7 päivää. Ensimmäisenä päivänä olkoon teillä pyhäkokous, älkää silloin yhtäkään arkiaskaretta toimittako. 7. päivänä tuokaa uhri Herralle, 8. päivänä olkoon teillä pyhäkokous, tuokaa uhri Herralle, se on juhlakokous. Silloin älkää yhtään arkiaskaretta toimittako. Nämä ovat Herran juhlaajat, joiksi teidän on kuulutettava pyhät kokoukset, tuodaksenne Herralle uhreja, polttouhreja, ruokauhreja, teurasuhreja, juomauhreja, kunakin päivänä sen päivän uhreja. Ja sitä paitsi Herran sapaatit, teidän muut lahjanne, kaikki lupausuhrinne, kaikki vapaaehtoiset uhrinne, joita te Herralle annatte. Mutta 7. kuun 15. päivänä, kun olette korjanneet maan sanon, viettäkää Herran juhlaa 7 päivää. Ensimmäinen päivä on levonpäivä, 8. päivä on myös levonpäivä, eli siinä on sapaatit molemmissa päissä. Ensimmäisenä päivänä ottakaa ihania hedelmiä puista, palmunoksia, tuuhedenpuiden lehviä sekä pajuja vuorten varsilta. Pitäkää iloa 7 päivää Herran Jumalanne edessä ja viettäkää sitä juhlana Herran kunniaksi 7 päivää vuodessa. Se olkoon teille ikuinen säädös, sukupolvesta sukupolveen viettäkää se 7. kuussa. Asukaa 7 päivää lehtimajoissa, kaikki Israelissa syntyneet asukot lehtimajoissa. Se oli se teksti. Mennään eteenpäin. Sitten vähän Salomosta ja Esrasta ja Sukkotista, miten ne liittyy siihen. Salomo rakensi ensimmäisen temppelin ja pyhitti sen lehtimajajuhlan aikana, Sukkotina, pyytäen Israelin Jumalaa asumaan heidän luonaan. Olisiko se ollut syy juhlan ajankohdalle? Asua ja ilojuhla. Ilo, kun temppeli oli valmis ja se sattui vielä Sukkotin aikaan. Salomon kuoleman jälkeen Israel hajosi pohjoiseen Israeliin ja sitten eteläiseen Juudaan. Tuli sitten myös hajaannus heimoille eri aikaan. Osa Juudasta palasi sitten aikanaan pakkosiirtolaisuuden jälkeen. He katuivat ja alkoivat kunnioittaa Herran juhlia ja määräaikoja ja viettää myöskin lehtimajan juhlaa. Ja Nehemia puhuu tästä siellä Nehemian kirjan 8. luvussa. Jos mä säästän tässä vähän aikaa, niin voitte lukea sen pätkän sieltä sitten niin kuin myöhemmin, jos teille sopii. Niin me luen nyt sitä pätkää tässä. Enköhän me kuitenkin lue sitä. Se kuuluu kuitenkin nyt tähän 8. luku, eikö se 4 jaetta vaan tähän hetkeen. Täällä Nehemiassa sanotaan, niin he huomasivat lakiin kirjoitetun, että Herra oli Mooseksen kautta käskenyt israelilaisia asumaan lehtimajoissa
juhlan aikana 7. kuussa, ja että kaikissa heidän kaupungeissaan ja Jerusalemissa oli julistettava ja kuulutettava: menkää vuorille, tuokaa öljypuun lehviä ja metsäöljypuun lehviä sekä myrtin, palmupuun ja muiden tuuheiden puiden lehviä, ja tehkää lehtimajoja niin kuin on säädetty. Ja kansa meni ja toi niitä ja teki itselleen lehtimajoja kukin katollensa, pihoihinsa, Jumalan temppelin esipihoihin ja vesiportin aukealle ja Efraimin portin aukealle. Ja koko seurakunta, kaikki vankeudesta palanneet, tekivät lehtimajoja ja asuivat lehtimajoissa. Sillä aina Joosuan, Nuunin pojan ajoista siihen päivään saakka eivät israelilaiset olleet niin tehneet, ja vallitsi hyvin suuri ilo. Ajatelkaapa sitä, että siinä Joosuan jälkeen on vielä ollut profeetta Samuel ja Daavid, ja lehtimäen juhlaa ei vietetty. Tämä on ihmetyksen aihe. Benjamin Turkia joskus puhuu tästä ja sanoo, hän hämmästelee, miksi sitä ei vietetty, ja se oli kuitenkin Herran juhla. Tuomarien aika oli melkein 250 vuotta. Niin, kyllä. Ja jokainen teki sitä, mikä näki itselleen hyväksi. Sitten tässä vielä sanotaan, vallitsi hyvin suuri ilo, ja Jumalan lainkirjaa luettiin joka päivä, 7. päivä, joka 7 päivää luettiin lainkirjaa. Ensimmäisestä päivästä viimeiseen saakka. Ja he viettivät juhlaa 7 päivää ja 8. päivänä pidettiin juhlakokous säädetyllä tavalla. Tuohon mennään tuohon juhlakokoukseen sitten vähän myöhemmin. Sitten profeetta Sakaria ja Sukkot. Sukkot on myös kansojen juhla sen perusteella, mitä Sakaria profeetoi tämän juhlan ennalle asettamisesta. Sakaria kirjoitti kuitenkin kansoista, jotka hyökkäsivät Jerusalemia vastaan. Ja kansat tullaan pakottamaan viettämään Sukkotia, muutoin ei anneta sadetta. Luetaan sieltä Sakarian kirjan 14. luvusta. Mutta kaikki niiden pakanakansain tähteet, jotka ovat hyökänneet Jerusalemia vastaan. Tämä puhuu siis aivan lopun ajoista ja sitten 1000-vuotisen valtakunnan alusta. Käyvät vuosi vuodelta sinne ylös kumartaen, rukoilemaan tai palvomaan itse asiassa. Palvomaan kuningasta, Herraa Sebaotia ja viettämään lehtimäen juhlaa. Toivottavasti meitä ei tarvitse pakottaa viettämään juhlaa, vaan voidaan viettää vapaaehtoisesti Jumalan sanalle kuuliaisena rakkaudesta Jumalaa, Isä Jumalaa kohtaan. Sitten muinaisia perinteitä. Sukkotia sanotaan siis myös valon juhlaksi ja muistuttamaan sitä tulipatsasta, joka johdatti Israelin kansaa erämaassa. Tämä nimi perustuu sellaiseen perinteeseen, jonka vieton Messias Jeesuskin oli nähnyt. Joka ilta pidettiin juhlan aikaan naisten esipihalla suuria juhlamenoja. Valtavat kultaiset menorat valasivat sitä ympäristöä. Ja näiden suurien menoroiden sydämet oli tehty palmikoiduista pyhistä vaatteista, joita papit olivat käyttäneet edellisenä vuonna. Leviläiset soitti harppuja, lyyroja, symbaaleja ja torveja. Talmudissa sanotaan näin, että se, joka ei ole nähnyt vedennostojuhlan iloa, ei ole koskaan nähnyt iloa elämässään. Tämän juhlan aikana Jeesus julisti, niin kauan kuin minä olen maailmassa, minä olen maailman valkeus. Hän lienee seissyt siellä menoran juurella. Se oli muistaakseni yli 20 metriä korkea se menora, jossa paloi nämä tulet. Talmud kertoo muinaisesta Sukkotin perinteestä nimeltä Simchat Bet Hashoeva, eli vedennostojuhla. Se suoritettiin joka aamu Sukkotin aikaan. Sitä sanottiin Nisuch Hamayim, eli veden kaatamiseksi. Ja tämä muistuttaa siitä, että Mooses vuodatti kalliosta vettä Horevilla, 2 Mooses 17. luku. Ja lisäksi se oli rukous, jolla pyydettiin kaikkivaltialta talvisateita pelloille, ja että ne antaisivat sitten runsaan kevätsadon. Ja joka aamu Sukkotin aikaan tämä pappien juhlakulkue kantoi suuria kultakannuja temppelivuorelta sinne Siiloan lammikolle. Tämä Siiloa, joka on hebreaksi Shiloah, tarkoittaa lähetetty. Muistatteko Johanneksen evankeliumin 9. luvussa
kun Jeesus paranti sokeana syntyneen, niin hän laittoi tahtaan hänen silmille ja sanoi, mene Siiloan lammikolle ja peseydy. Lähetetty. Pelastaja lähetti pelastuksen lähteen, joka itse on pelastuksen lähde. Papit täytti kannut Siiloan kaivon vedellä ja kantoivat ne juhlallisesti temppeliin. Iloitsevat tanssijat seurasi niillä kannoilla, ylistäjät kerääntyi tien varrelle pappien kulkiessa siitä vesiportista. Tästä tuleekin sen portin nimi, koska sitä kannettiin vettä sisälle sinne temppeliin. Porukka hurrasi ja papit johti tietä hopeatorvia soittaen. Ja joka päivä papit kantoi yhden vesikannun lisää kuin mitä edellisenä päivänä. Kunnes 7. päivänä papit kantoi 7 vesikannua. Ja sitten heilutettiin näitä palmunoksia ja lausuttiin näitä tiettyjä psalmeja. Ja kun vesi kaadettiin tänne temppelialttarille, niin papit lauloivat näitä profeetallisesti, mutta voi sanoa heikosti ymmärrettyjä laulua tuolta Jesajan kirjan sanoja. Eli siellä sanotaan Jesaja 12, että katso, Jumala on minun pelastukseni. Minä olen turvassa enkä pelkää, sillä Herra on minun väkevyyteni ja ylistysvirteni. Hän tuli minulle pelastukseksi. Te saatte ilolla ammentaa vettä pelastuksen lähteestä. Silloin ei vielä ymmärretty, mitä tämä tarkoittaa. Ja häntä, jota se tarkoitti, oli läsnä. Jeesuksen aika. No sitten elävistä vesistä. Jeesus Messias on se, joka on lähetetty ja jonka nimi tarkoittaa myöskin pelastus. Hän näki tämän vaikuttavan seremonian monta kertaa elämänsä aikana. Hän täytti lain täydellisesti. Hän kävi Herran juhlilla elämänsä aikana joka kerta, koska se oli käsky ja hän täytti lain. Ja Jeesus varmasti tiesi tämän menon kertovan ennalta hänen pelastustyöstään elävänä vetenä, joka on lähetetty ihmiskunnalle. Ja tämän juhlan aikaan Jeesus sanoo toisenkin merkittävän ilmoituksen Israelin kansalle. Sukkotin 7. päivää sanotaan Hosanna Rabaksi, eli suuri Hoosianna. Hosanna Raba. Nimi kertoo armon pyynnöstä ja suuresta pelastuksesta. Niin kuin siellä psalmissa 118 sanotaan, pelasta meidät. Ja muinaisessa Israelissa Sukkotin 7. päivänä tämä toistettiin 7 kertaa samalla kun alttari kierrettiin 7 kertaa. Siinä tämä täydellisyyden luku tulee mukana koko ajan. Ja samana päivänä kun vedenkaato-seremoniassa anottiin pelastusta eli Jesua, tämä itse pelastaja huusi. Jos joku janoaa, niin tulkoon minun tyköni ja juokoon. Joka uskoo minun, niin kuin Raamattu sanoo, hänen sisimmästään on juokseva elävän veden virve. Jorma, tuo peukun nostaminen oli oikeassa kohdassa. Se meni niin, sinä toit juuri aidosti sen. Se menee siinä järjestyksessä. Joo, kyllä. Joo, Jesajassa sanotaan, luku 44 ja 3, että minä vuodatan vedet janoavaisten päälle ja kuivan maan päälle. Minä vuodatan henkeni sinun siemenesi päälle, siunaukseni sinun vesojesi päälle. Tämän jakeen täyttämiseksi Jeesus puhuu tarjoamastaan elävästä vedestä myöskin sille samarialaiselle naiselle siellä kaivolla. Jeesus sanoi hänelle, että jokainen, joka juo tätä vettä, janoa jälleen, mutta joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, se ei ikinä janoa. Vaan se vesi, jonka minä hänelle annan, tulee hänessä sen veden lähteeksi, joka kumpuaa iankaikkiseen elämään. Johanneksen evankeliumin 4. luvun tekstit sieltä. No sitten mennään nykyajan perinteisiin. Toisen temppelin ajoilta lähtien Juuda on viettänyt tätä juhlaa heiluttamalla sitä lulavia ja etrogia. Ja lulav on palmun, myrtin ja pajun oksista sidottu kimppu. Etrog on noin sitruunan kokoinen happamanmakuinen sitrushedelmä.
Yhdessä sitä sanotaan 4 lajiksi, arba minim. Muinaisessa Tiberian synagogassa sieltä on löydetty aikanaan mosaikkilattia, jossa kuvataan näitä palmunoksia ja sitrushedelmiä. Niiden käyttö perustuu tuohon 3 Mooses 23:40 jakeeseen, joka luettiin, mutta kertaan tämän vielä. Ensimmäisenä päivänä ottakaa ihanan puun hedelmiä puista, palmunoksia, tuuheiden puiden lehviä ja pajuja purojen varsilta ja pitäkää iloa 7 päivää Herran Jumalanne edessä. Seurakunnan ympäri on tapana marssia 7 kertaa tätä lulavia ja etrokia kantaa. Sitä heilutetaan ylös ja alas ja sitten pohjoiseen, etelään, itään ja länteen ja lausutaan näitä psalmeja 113-118. Ja me ymmärrämme, että tämä kun heilutetaan kaikkiin ilman suuntiin, niin se tarkoittaa koskee kaikkia kansoja. Se siunaus on kaikille kansoille. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam, sekekianu vekiemanu, vehikianu lasma ase. Siunattu olet sinä, Herra Jumalamme, maailmankaikkeuden kuningas, joka olet pitänyt meidät elossa, huolehtinut meistä, tuonut meidät tähän hetkeen. Tämä oli rukous myöskin siinä. Ja tämä 4 lajiin kerrotaan edustavan 4 tyyppisiä ihmisiä. Hyvän tuoksunen ja maukas sitrushedelmä kuvaa sellaista, joka tuntee Tooran, eli 5 Mooseksen kirjaa, ja tekee hyviä tekoja. Palmun taatelissa on makua, mutta ei tuoksua, ja se kuvaa sellaista, joka tuntee Tooran, mutta ei tee hyviä tekoja. Myrtti on hyvän tuoksunen, mutta mauton, ja se kuvaa sellaista, joka tekee hyviä tekoja, mutta ei tunne Tooraa. Ja pajussa ei ole tuoksua eikä makua, ja se edustaa sellaista, joka ei tunne Tooraa eikä tee hyviä tekoja. 4 tyyppisiä ihmisiä. Joo. No, me halutaan olla se sitrushedelmä, eikö vaan? Kyllä. Ihmisiä, jotka tuntee Tooran, Jumalan sanan, makuu, joiden elämä on suloinen tuoksu. Kuinka moni teistä lukee sapattitekstejä viikoittain? Muutama. Joo. Nyt alkaa uusi sapattitekstin kierto ensi viikon perjantaina muistaakseni. Luetaan muistaakseni 5. Mooseksen kirjan viimeinen luku ja lähdetään liikkeelle luomiskertomukset ja 6 ensimmäistä lukua. Me on jo vähän varastanut siinä, on jo aloittanut. Me on yrittänyt seurata sapattitekstejä kanssa, niin kuin muutamat teistä vuoden varrella. Ja se ottaa oma aikansa, mutta mitä enemmän siinä olet sanan äärellä, niin sitä rikkaampaa se on. Aivan. Suosittelen kaikille. Netistä löytyy sapattitekstien nämä lukujärjestys, vaikka Israel-apusivuilta, Keijo Lindemanin sivulta, niin siellä on hyvin selkeästi ne lukujaksot. Siinä on siis Tooran lukujakso, sitten on Haftara eli profeetat ja sitten Brit Hadasha eli Uuden testamentin teksti, ja ne kulkee käsi kädessä kaikki. Raamattu tulee tutuksi. No niin. Sitten juhlat lehtimajassa. Juutalaisperheet pyrki syömään mahdollisimman monta ateriaa lehtimajassa. Ne oli semmoisia pikniktyylisiä, rentoja ja iloisia hetkiä. Ja perinteisen leivän ja viinin siunauksen jälkeen lausuttiin tämä Sukkot-siunaus. Ja se oli: siunattu olet sinä, Herra Jumalamme, joka olet käskenyt meitä juhlimaan lehtimajoissa. Käskenyt. Juhla on antamisen aikaa. Siunataan niitä, jotka ovat meille kuin pappeja. Siunataan leskeä, orpoa, muukalaista. Tuodaan kymmenykset ja uhrit Jumalan Isän varastohuoneeseen. Ja kutsutaan vieraita lehtimajaan, niin kuin tässä ollaan. Ollaan saatu kutsu ja ollaan tultu. Tarinoidaan ja jaetaan uskoa. No sitten tuo puunoksien merkitys. 3 Mooses 23:40. Ensimmäisenä päivänä ottakaa ihanan puun hedelmiä, palmunoksia, tuuhedenpuiden lehviä, pajuja purojen varsilta ja pitäkää iloa 7 päivää Jumalan edessä. Nehemia kertoo, että muinaisessa Israelissa kaikkien oli tehtävä tuo Mooseksen ohjeen mukaan.
Palmupuun sanottiin olevan voiton vertauskuva. Paju edusti itkua, myrtti iloa ja olivioksat taivaallista voitelua ja rauhaa. Ja nämä vertauskuvat auttaa meitä ymmärtämään meidän tavoitteemme. Katuva ja voitokas Israel rakentaa väliaikaiset asumukset, jotka ovat täynnä iloa. Ja me, jotka niissä asumme, tai israelilaiset, jotka niissä asuvat, noudattavat tarkemmin kuin myö, ja voidellaan, jotta voi olla ja asua maassa rauhassa. Hän tuli asumaan keskellemme. Tämä nyt on otsake. Jumala asui Israelin keskellä muinaisina aikoina. Ja myös hänen ainokainen poikansa asui keskuudessamme ja asuu seurakunnan keskellä. Niin kuin täällä, siellä missä on 2 ja 3 koolla. Hän on siellä heidän keskellänsä. Hän on täällä meidän kanssa. Johannes 1 ja 14. Johanneksen evankeliumin 1. luku on valtavan rikas. Aina kun sitä lukee, niin se lukee hiljaa, hitaasti ja miettiä. Se on niin syvällinen. Sana tuli lihaksi ja asui keskellämme. Ja me katselimme hänen kirkkauttansa, sen kaltaista kirkkautta kuin ainokaisella pojalla on isältä. Ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Tämä asua-sana on käännetty kreikan sanasta skeno, joka tarkoittaa majoittua, leiriytyä, telttailla. Ja ihmisruumissahan on hengenmaja. Ja skeno tulee juuresta, joka tarkoittaa majaa ja väliaikaista asumusta. Ja monet todisteet viittaavat siihen, että Jeesus tuli asumaan keskellämme nimenomaan Sukkotin aikaan. Kohta mennään niihin todistuksiin vielä. No sitten todistukset evankeliumissa. Sukkot tunnetaan siis ilon aikana ja ilon juhlana. Ja enkelit ilmoitti paimenille Messian syntymästä sanoen näin. Älkää pelätkö, sillä katso, minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tuleva kaikelle kansalle. Luukas 2:10. Sukkotin ensimmäisenä päivänä lausuttiin tämä perinteinen juutalainen rukous. Kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maan päällä rauha ja hyvä tahto maata kohtaan. Sukkotin ensimmäisen päivän rukous. Ja meille on se Raamatussa annettu, kun enkelit kertoi sen paimenille. Se muistuttaa siis tästä, no puhutaan jouluevankeliumista, sanotaan nyt evankeliumi, otetaan se joulusana siitä pois kuitenkin. Ja israelilaisia käskettiin tulemaan Jerusalemin lehtimäjuhlille. Ja tultiin suurin joukkoon ja täytettiin kaikki majatalot ja asunnot. Ja Betlehem oli lähellä Jerusalemia ja sinnekin virtasi ihmisiä sen takia, koska kaikki ei mahtunut Jerusalemiin majoittumaan. Ja kirjoituksissa sanotaan, että Luukas 2:7, että hän, Maria, synnytti pojan, esikoisensa ja kapaaloi hänet ja pani seimeen, koska heillä ei ollut sijaa majatalossa. Ja evankeliumit kertoo, että paimenet olivat yöllä kedolla vartioimassa laumojaan. Paimenet ei yleensä paimentaneet laumoja ulkona Betlehemin kylmässä talviyössä. Ja jos mahdollista, laumat tuotiin suojaan luoliin talvikuukausia. Ja kuitenkin juutalaisen perinteen mukaan ne lampaat, jotka oli määrä uhrata lehtimäjuhlassa, pidettiin ulkona kedolla 7 päivän ajan tarkastusta varten. Jälleen luku 7. Kunnes ne uhrattiin 8. päivänä. Ja lampaita vartioitiin koko yö. Muina aikoina lampaat ja paimenet olivat öisin suojassa. No, Jeesuksen syntymäajankohdasta. Mennään vielä sitä. Luukkaasta me löydetään se eniten luettu evankeliumi Jeesuksen syntymästä, sitä 2. luvun alusta. Keisari Augustuksen aikana ja niin edelleen. No, Joosef ja Maria lähtivät veronkannon vuoksi sinne Betlehemiin. Ja Rooma toimitti yleensä nämä verokannot elokuun ja lokakuun välisenä aikana. Ja syy oli yksi se, että silloin oli rahaa ihmisillä, koska oli kerätty tämä sato ja sitä myytiin ja saatiin rahaa. Ja silloin oli hyvä kerätä verojakin. Luukas kertoo iäkkästä papista, Sakariasta,
jolla oli Aaronin sukua oleva vaimo Elisabet. Ja enkeli Gabriel ilmoitti Sakarialle, että he saisivat pojan. Ja pian näiden papillisten velvollisuuksien jälkeen Elisabet tuli raskaaksi. Ja Sakariahan kuului Abian pappisosastoon, joka toimitti papillista tehtävää oman vuoronsa mukaisesti tiettynä vuoden aikana. Ja tämä vuorojärjestys löytyy sieltä ensimmäinen aikakirja luvusta 24. Tästä on päätelty, että Sakaria palveli temppelissä kesäkuun alussa ja hänen poikansa Johannes Kastaja syntyi pääsiäisen aikoihin, koska Elisabet tuli raskaaksi kesäkuussa. Ja Luukas 1 ja 36 kertoo, että Elisabetin 6. raskauskuukaudella Gabriel ilmoitti neitsyoille nimeltä Mirjam eli Maria, että hänestä tulisi Messiaan äiti Pyhän Hengen vaikutuksesta. Mirjam tuli raskaaksi joulukuun tienoilla todennäköisesti Hanukka-juhlan ensimmäisenä päivänä. Temppelin pyhittämisen juhla. Voisiko olla sen profeetallisempaa päivää? Hanukka-juhlan aikoihin 9 kuukautta myöhemmin syys-lokakuun vaihteessa Sukkotin aikaan Mirjam synnytti Messias Jeesus. Sana tuli ja asui keskellä. Jumala antoi myös tähdet merkeiksi. Tähtien asettelun kautta hän kertoo pelastussuunnitelmasta ihmiskunnalta. Tätä ei sekoiteta astrologiaan. Astronomia on eri asia kuin astrologia, joka on kauhistus Jumalalle. Se on tähdistä ennustamista, noituutta, mutta Jumala on kirjoittanut taivaan tähtiin evankeliumin. Sitten on hieno kirja, 1800-luvulla kirjoitettu kirja. Muistaakseni Bullinger on sen kirjan kirjoittaja, joka puhuu tähtitaivaan evankeliumista. Vaikka maailmasta hävitettäisiin kaikki raamatut, niin evankeliumi on taivaalla. Se on valmiina siellä. Silloin kalojen tähdistöt ja niin edelleen. No mennään kohta siihen. Tähtitieteilijät ovat iät ja ajat julistaneet evankeliumin sanomaa tähdissä näkyvistä merkeistä. Juutalaisessa tähtitieteellisessä perinteessä Messias tulee, kun Jupiter ja Saturnus kohtaavat kalojen tähdistössä. Kaloja pidetään Jumalan kansan tähdistönä siksi, että aurinko on kalojen tähdistössä Nisan kuussa, Avin kuussa, eli lunastuksen kuukaudessa, pääsiäisessä, Pesarissa. Silloin se on siellä. Ja Saturnus liitettiin sapaattiin ja se merkitsi korkeinta. Ja Jupiteria, tämä kuninkaallista planeettaa, pidettiin Messiaa tähtenä. Ja Jupiterin ja Saturnuksen kohtaamisen uskottiin merkitsevän kuninkuuden siirtymistä korkeimmalta hänen messiaaniselle kuninkaalle, joka toisi pelastuksen Israelille ja koko maailmalle. 1600-luvulla eli semmoinen saksalainen tähtitieteilijä kuin Johannes Kepler, ja hän esitti, että Messias olisi syntynyt 7 vuotta ennen ajanlaskumme alkua. Ja jotkut uskoivat, että tuon vuoden syksyllä olisi tapahtunut merkittävä planeettojen konjunktio. Joidenkin mukaan Messian syntymän merkkinä olisi ollut harvinainen Jupiterin, Marsin ja Saturnuksen kolmoiskonjunktio kalojen tähdistössä. Tästä Jeesuksen syntymävuodesta on esitetty monia ehdotuksia, joista tämä 4 vuotta ennen Kristusta on niin kuin se yleisin. 4 vuotta ennen ajanlaskumme alkua. Mutta mikä vuosi se sitten olikaan, niin tämä planeettojen kohtaaminen olisi merkinnyt loistavaa spektaakkelia yötaivaalla. Ehkä sellainen loisto annettiin merkiksi siitä, että Israelin pyhän Shekina-kirkkaus oli jälleen läsnä. Shekina tarkoittaa myöskin asumista ja kertoo Jumalan kunnian läsnäolosta. Hän on lähellä kansansa. Ja Shekina-kirkkaus johdatti heitä erämaassa. Ja se osoitti hänen olevan läsnä ilmestysmajassa, mitä Israel ei ollut nähty Salomon temppelin hävityksen jälkeen. Ja se johdatti Itämaan tietäjät
jotka saattoivat olla juutalaisia rabbeja Babyloniassa, jotka opiskelivat Tooraa tietäen Messiaan tulosta. Näin on myöskin kirjoitettu ja otaksuttu. Ne olivat mahdollisesti leeviläisiä. Tämä on tämmöistä mielenkiintoista pohdiskelua, mutta he näkivät taivaalta tähdistössä, että Messias tulee. Ja he lähtivät sitten seuraamaan tähteä. Nyt on syntynyt pyhä heidän Messiaansa, tähtiviejä perille. Me päättäisin tämän, ei me enää pitkään. Puhutaan vielä tästä Lehtimäen tästä 8. päivästä, joka ei ole kuulu Lehtimäen juhlaan ja joka kuitenkin kuuluu Lehtimäen juhlaan. Mitä se merkitsee? Tässä sanotaan, että 8. päivänä olkoon teillä pyhä kokous, eli se on sapatti. Tuokaa uhri Herralle, se on juhlakokous, älköön silloin yhtäkään arkiaskaretta toimittako. Tätä Sukkotin 8. päivää sanotaan nimellä Shemine Atseret. Se päivä kuuluu toisaalta Lehtimäen juhla, toisaalta ei, niin kuin sanoin. Ensinnäkään käsitettä viikon 8. päivä, niin sitä ei ole olemassakaan, kun viikossa on 7 päivää. Kuitenkin uhreja oli tuotava 7 päivän ajan ja sitten 8. päivänä oli juhlakokous. Mikä tämä on tämä profeetallinen merkitys? Sukkonin 7 päivää kertoo täydellisestä messiaanisesta aikakaudesta ja 8. päivä kertoo ikuisuudesta, ylösnousemuksesta, uudesta elämästä. Se kertoo Israelille ja meille uskoville Jumalan antamasta kutsusta levätä ikuisesti hänen kanssaan. 1000-vuotinen valtakunta edustaa tiettyjä ajanjaksoja, mutta Shemine Atseret edustaa sapattia ajan tuolla puolella. Tämä Shemine tulee sanasta 8, Shemone, jolla on täydellisyyden tämmöinen merkitysvivahde. Täydellisen 7 ylijäämä, tämmöinen kaunis sana löytyi tuolta. Täydellisen 7 ylijäämä. Ja täydellinen 1000-vuotinen kuningaskunta pyöristyy 8 päivän täyteydestä. Meillä on matikassa ollut ikinä hyvää kerran. Reputin matikan vielä. Nämä me ehkä nippanappa ymmärrä. Okei, tuona päivänä uusi Jerusalem laskeutuu ja Isä Jumala tulee asumaan ikuisesti meidän keskellä. Ja me luen ensimmäistä korintolaiskirjeen 15. luvusta. Kauniit sanat. Sitten tulee loppu, kun hän antaa valtakunnan Jumalan ja Isän haltuun, kukistettuaan kaiken hallituksen ja kaiken vallan ja voiman. Sillä hänen pitää hallitsemaan siihen asti, kunnes hän on pannut kaikki vihollisensa jalkojensa alle. Vihollisista viimeisenä kukistetaan kuolema, sillä kaikki hän on alistanut hänen jalkojensa alle. Mutta kun hän sanoo kaikki on alistettu, niin ei tietenkään ole alistettu hän, joka on alistanut kaiken hänen allensa. Ja kun kaikki on alistettu pojan valtaan, silloin itse poikakin alistetaan sen valtaan, joka on alistanut hänen valtaansa kaiken, että Jumala olisi kaikki kaikissa. Kaikki kaikissa. Ortodoksi juutalaiset pitää tätä Shemini Atseretia erillisenä juhlana, koska käsky asua lehtimajoissa ja heiluttaa 4 lajia koskee vain sitä 7. päivää. Ja kuitenkin tuo raamatullinen nimi 8 päivää, se liittyy lehtimajan juhlaan. Kyllä silloinkin sai varmaan lehtimajassa asua. Se on vähän erilainen juhlapäivä. Ja nyky-Israelissa tämän juhla-aikaa eri puolilta maailmaa kokoontuneet miehet tanssii toorakääröjen kanssa puistoissa. Toorakäärön päissä on kädensijat, ne on nimeltään Atsei Chayim, eli elämänpuut. Tosi kaunis kuva. Toora on elämänkirja, kädensijatkin on elämänpuuta. Heille Toora on vapauttava ies, jossa on vapauden kahleet. Tanssi on vapautunutta toorakääröjen kanssa. Juutalaisuudessa Toora ja suuri osa profeetoista on jaettu viikoittaisiin lukukappaleisiin, niin kuin puhuttiin tuossa aiemmin. Niin kuin Tuparassa on se lukukappale. Ja jotta kaikki lukisivat niin kuin samoja tekstejä ja keskustelisivat niistä samaan aikaan, viikon aikana. Keskusteltaisiin aina niistä Toora-teksteistä. Se on raamattupiirille hyvä kokoontumisiin hyvät tekstit. Siinä semmoisessa raamattupiirissä olisi tosi hienoa.
Tässä järjestyksessä Sukkotin 8 päivänä luettiin 5 Mooseksen kirjan viimeinen parassa ja 1 Mooseksen kirjan 1. parassa. Eli ei siihen tullut se viimeinen luku, vaan se tuli lähes lukukokonaisuus. Niin kuin myöskin tuossa Mooseksen kirjan alusta, niin se lukukokonaisuus, eli parassa, joka on siinä 1 Mooses 1-6 luvut. Ja näin Tooraa ei saatu koskaan luettua loppuun. Se kierto jatkui, se pyöri. Tätä tapahtumaa juhlitaan sitten seremonialla nimeltä Simchat Torah, Tooran ilojuhla. Ja Jumalan sanassa on mielenkiintoisia 8 päivään liittyviä käskyjä. Lampaiden ja nautojen esikoiset uhrattiin 8. päivänä, 8 päivän iässä. Pappisvihkimysprosessi päättyy 8. päivänä. Puhdistuminen epäpuhtauksista, spitaalista, vuodoista, kuolleisiin koskemisesta, jotka edustivat syntiä, päättyy 8. päivänä. Sukkotia vietettiin 7 päivää, se päättyi 8. päivänä. Salomon temppeli pyhitettiin 8. päivänä. Ja sitten juutalaiset pojat ympärileikattiin 8. päivänä. Jeesuksesta sanotaan, että kun sitten 8 päivää oli kulunut ja lapsi oli ympärileikattava, annettiin hänelle nimi Jesua, jonka enkeli oli hänelle antanut ennen kuin hän sikisi äitinsä kohdussa. Jos Jeesus syntyi suurella todennäköisyydellä Sukkotin 1. päivänä, niin mainittu 8. päivä oli myös Sukkotin 8. päivä. Ympärileikkauksen päivä Jeesukselle. Vasikat ja karitsat olivat emonsa luona 7 päivää ja 8. päivänä voitiin uhrata Herralle. Tässä tämä 7 edustaa kasvattamisen ja valmistamisen aikaa ennen 8. päivää, joka on vastaanottamisen ja hyväksynnän päivä. Alttari pyhitettiin 8. päivänä. Pappisvihkimys 7 päivää. Papit puettiin tietyllä tavalla ja heidän päälle pirskoteltiin verta ja heidät voidettiin öljyllä. Ja heidän täytyi asua ilmestysmajan oven suulla 7 päivää toimittamassa Herran palvelustehtäviä. Ja vasta 8. päivänä he saivat toimia pappistehtävissä. Pappistehtävissä nimenomaan. Ja heidät tuotiin Herran eteen toimittamaan uhreja kansan puolesta. Samoin meillä on korkeat vaatimukset niille, jotka ovat sananpalveluksessa. Tämä puhuu siitä. Älkää aivan moni pyrkikö opettajaksi. Onneksi minäkin olen poiminut näitä asioita, jotka muuten ne keksi omasta päästä. En joudu sen suurempaa vastuusseesta. Lukua 8 edustaa hebrean kirjain het, C-H-E-T, joka merkitsee elämää. Ja me saamme iankaikkisen elämää. Sukkotin 8. päivä oli iloisen juhlakokouksen sapaatti. Silloin uhrattiin vähemmän uhreja. Tästä puhutaan. Päivästä kerrotaan vain vähän loppujen lopuksi. Perimätiedon mukaan sitä edelsi ainutlaatuinen vedenkaatoseremonia. Siihen siis vettä, johon oli sekoitettu viiniä, kaadettiin loistokattia seremoniallisesti alttariuhrin päälle. Tämä vesi ja viini huuhtovat sen synnin taaran pois. Kun Jeesus ristiinnaulitti, hänen kyllistään vuosi verta ja vettä. Vesi kuvaa elämän sanaa, Jumalan sanaa, puhtautta. Veri kuvaa sopitusta. Tässä seremoniassa on sananparsi, että joka ei ole vedenkaatoseremonian iloa nähnyt, ei ole nähnyt mitään iloa koskaan. Ja katson tuossa asiat, mitä on käynyt läpi toistaan vähän itteensä. Mutta minä luulen, että hei, tässä on, mitä ja jatkaa ennen tästä eteenpäin. Tässä on ollut paljon asioita ja mun nyt tulee tämmöinen kokemus, että pannaan tähän pisteen ja me ollaan saatu se, mikä me ollaan tarvittu saada. Aamen. Mutta tämä on meidän ajalle tämä teksti ja aihe, josta koen, että pitäisi tuoda esille. Ja luen, tämä ei ole saarna. Tämä on Jeesuksen opetusta meille.
jotka elämme nimenomaan tätä aikaa. Ja otetaan Matteuksen evankeliumin 13. luku. Ja siinä on jakeet 24 siitä muutama eteenpäin. Mä nyt luen sen ja yritän puhua selkeällä äänellä. Taivasten valtakunta on verrattuna mieheen, joka kylvi hyvän siemenen peltoonsa. Mutta ihmisten nukkuessa hänen vihamiehensä tuli ja kylvi lustetta nisun sekaan ja meni pois. Ja kun laiho kasvoi ja teki hedelmää, silloin lustekin tuli näkyviin. Niin perheenisännän palvelijat tulivat ja sanoivat hänelle, Herra, etkö kylvänyt peltoosi hyvää siementä, mistä siihen sitten on tullut lustetta? Hän sanoi heille, sen on vihamies tehnyt. Niin palvelijat sanoivat hänelle, tahdotko, että menemme ja kokoamme sen? Mutta hän sanoi, en, ette te lustetta kootessanne nyhtäisi sen mukana nisuakin. Antakaa molempain kasvaa yhdessä elon leikkuuseen asti. Ja elon aikana minä sanon leikkuumiehille, kootkaa ensin luste ja sitokaa se kimppuihin poltettavaksi, mutta nisu korjatkaa minun aittaani. Sitten muutama jae jätetään väliin. Niin sitten täällä opetuslapset tulivat Jeesuksen luokse ja sanoivat, selitä meille vertaus pellon lusteesta. Niin hän vastasi ja sanoi, hyvän siemenen kylväjä on ihmisen poika. Pelto on maailma. Hyvä siemen ovat valtakunnan lapset. Tässähän oli siis vehnästä kysymys. Leipävilja, tärkeä leipävilja. Mutta lusteet ovat pahan lapset. Vihamies, joka ne kylvi, on perkele. Elon aika on maailman loppu ja leikkuumiehet ovat enkelit. Jossakin käännöksissä sanotaan maailman aikojen loppu. Niin kuin lusteet kootaan ja tulessa poltetaan, niin on tapahtuva maailman lopussa. Ihmisen poika lähettää enkelinsä ja he kokoavat hänen valtakunnastaan kaikki, jotka ovat pahennukseksi ja jotka tekevät laittomuutta ja heittävät heidät tuliseen pätsiin. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Mutta vanhurskaat loistavat isänsä valtakunnassa niin kuin aurinko, jolla on korvat, se kuulkoo. Me luemme täsmällisesti, tarkasti ja ajatellen, minkälaisen selityksen Jeesus antaa näille eri osatekijöille. Uskon, että meidän Jumalan lasten ymmärrys avautuu käsittämään. Ja tämä luste on tämmöinen kasvin nimi, joka ei ehkä ole suomalaisilla niin kuin yleisessä tietoudessa, että mikä se oikein on, mikä kasvi se on. Mutta otan avuksi tähän Aapeli Saarisalon tekstiä. Aapelihan oli suomalainen nuori mies, papiksi valmistunut, ja kun hän sairastui tuberkuloosiin.
Ja hän päätti, että hänen täytyy päästä Israelin maahan käymään ennen kuin hän kuolee. Silloin 20-luvun alkupuolella ei ollut kovin tehokkaita hoitokeinoja tuberkuloosiin. Se oli melkein kuolemantuomio, kun siihen sairastui. Hän pääsi niukkojen varojen turvin Israeliin ja hän reppu selässä kulki paikasta toiseen ja piirsi kuvia vanhoista, ikivanhoista raunioista ja kartoitti sitä Raamatun ajan historiaa. Mutta hän tutustui beduiineihin siellä. Ja beduiinit opettivat häntä käyttämään niitä kasveja hyväksi, mitä siellä Israelin maaperässä oli ja löytyi. Ja Aapelin tuberkuloosi parantui siellä. Ja hän teki valtavan työn tässä Raamatun historiallisessa kartoittamisessa ja hankki valtavan kielitaidon, että kun hän aikanaan sitten julkaisi monia kertomuksia näistä alueista ja matkoista, mutta nyt viittaan vain tähän Raamatun tietokirjaan, jonka hän julkaisi jo 50-luvulla, josta on sitten, mulla on 3. painos, se kappale, joka on minulla. Niin mä luen tästä hänen selostuksen nyt, että minkälainen kasvi tämä luste on. Hän antaa siinä tiedot, että sen latinankielinen nimi on Lolium tehulentum. Ja tuolla Luther-biibelissä ja myöskin Vulgatan käännöksessä siitä käytetään nimitystä Unkraut. Ja Aapeli kirjoittaa näin. Se muistuttaa vehnää. Kun on kasvuvaihe menossa, niin aitoa vehnää ja tätä lustetta, tai siis valhevehnää, niitä on hyvin vaikea erottaa toinen toisestaan. Ne on hyvin samannäköisiä. Mutta kun se jyvä alkaa kypsyä, niin sen valhevehnän jyvä on tumma, se on melkein musta. Ja sen vaikutus, jos sitä syö, se huumaa ihmisen. Katsomme tätä, mitä Jeesus sanoo selityksessä. Siinä ei oikein tämä puoli, mitä Aapeli kirjoittaa tästä kasvista, se ei avaudu siinä, mutta se antaa vahvan vihjeen, mistä me voimme löytää lisää tietoa. Ja Jeesus sanoo opetuslapsilleen, joita uskon, että meistä kaikki ovat. Teidän on sallittu käsittää Jumalan valtakunnan salaisuudet. Me ollaan etuoikeutetussa asemassa. Pyhä henki avaa, niin kuin Jeesus opetti opetuslapsilleen, näitä salaisuuksia, mutta kansalle hän puhui vertauksilla. Mutta tässä on yksi oivallinen esimerkki siitä, kun Jeesus avasi tämän vertauskuvallisen kuvan valhevehnästä. Kun katselemme meidän aikaa, me ymmärrämme, että tämä Jeesuksen opetus jo viittaa lopun aikaan, siis elon aikaan, kun on kansakuntien lopun aika, korjuaika on käsillä, niin ne mustat jyvät siinä vehnän korressa, valhevehnän, ne tulevat näkyviin, ne on tunnistettavissa. Mutta siinä on järkyttävä tieto. Jeesus sanoo, että kun tulee leikkuuaika, hän lähettää enkelit. Ja ne kokoavat nämä valhevehnät
ja sitovat ne nippuihin poltettavaksi, polttamista varten. Tämä asia on havahduttanut minut aivan erityisesti viimeisen muutaman vuoden aikana. Kyllä me osaamme ja luemme Raamatusta, kuinka nämä luonnottomuudet ovat olleet varhaisista Raamatun historiasta lähtien olemassa. Ja Herra pani kuoleman tuomion. Hän käski Mooseksen hävittää kansan keskuudesta ne, jotka näihin luonnottomuuksiin sekaantuivat. Ja miksi? Vanhan liiton esikuvallisilla uhreilla ei ollut voimaa karkoittaa riivaajia ihmisolemuksesta. Oli ainut keino vapauttaa ja sun kuolema. Se on järkyttävä asia. Kun Jeesus tuli ja alkoi julistaa, Jumalan valtakunta on tullut lähelle, kääntykää, uskokaa evankeliumi. Hän paransi sairaita, hän ajoi riivaajia ulos. Mitä kirjan oppineet fariseukset sanoivat? Uusi voimallinen oppi, hän käskee saastaisia henkiä, ne tottelee häntä. Ei ollut koskaan aikaisemmin tapahtunut sellaista. Jeesus, ihmisen poika, pyhän hengen voimassa, käski saastaisia henkiä, ne lähtivät. Ei tarvinnut enää kansan keskuudesta poistaa tappamalla niitä, jotka olivat joutuneet riivaajien valtaan. Ymmärrättekö, kuinka rajusta asiasta on kysymys? Ettei nyt tämä pimeys tulisi meidän päällemme, niin lohdutuksena sanon, että kun Jeesus huusi Golgatan ristillä, se on täytetty, niin apostoli kirjoittaa, hänet kuoletettiin lihassa, mutta tehtiin eläväksi hengessä, jossa hän meni ja julisti vapautusta niille, jotka muinoin eivät olleet kuuliaiset, kun Jumalan pitkämielisyys odotti Noan päivän. Ja psalmin kirjoittaja sanoi, hän meni sinne Tuonelaan ja hän riisti vankeja saaliinaan. Ja apostolien tekojen alkuluvut sanoo, ylös nousi monia pyhiä nukkuneita, ja he tulivat kaupunkiin, ilmestyvät moni. Niin radikaali asia tapahtui, kun Jeesus toi täydellisen lunastuksen, sovituksen, vapautuksen, että menneille sukupolville, jotka eivät olleet eläneet sellaisessa ajassa, jolloin Jeesuksen Kristuksen tuoma vapaus olisi ollut otettavissa vastaan. Se julistettiin heille jälkikäteen ja sieltä tuli vankeja saaliinaan. Ja mä nyt hyppään vähän asiasta sivuun. Mutta me olemme nähneet meidän aikana muutaman vuoden sisällä on tapahtunut niin mittavassa määrin tämän valhevehnän esille tuleminen. Tällaista on tuskin koskaan ennen tapahtunut, eikä tule tapahtumaankaan. Valhevehnä. Valkoinen käännetään mustaksi ja musta valkoiseksi, oikeus vääryydeksi ja vääryys oikeudeksi. Kaikki ylösalaisin oikeuskäsitteillä. Korostetaan luonnottomuutta. Pieni lapsi, muutaman vuoden ikäinen, tajuaa, kuka on tyttö, kuka on poika. Ei heillä ajatukseen nouse, että olisi monenlaisia. Ei. Mutta meidän oppineet,
niin rohkenen sanoa, jotka on valittu eduskuntaan ja hallitukseen. Mitä heille on tapahtunut? He ovat niin sanottuja kristittyjä. Ei ole monta vuotta taaksepäin siitä, kun meillä oli 95% meidän Suomen asukasluvusta kuului evankelis-luterilaiseen kirkkoon ja meitä sanottiin kristityiksi. Tänä päivänä lienee tuo prosenttimäärä jossain 65-70 välillä, joita sanotaan kristityiksi. Mutta ketä kristityt Raamatun opetuksen mukana ovat? Antiokiassa alettiin opetuslapsia, Jeesuksen opetuslapsia nimittää kristityiksi. Ja jos oikein tiedän ja ymmärrän, niin tuo kristitty nimitys on pilkkanimi. Se on diminutiivimuoto Kristus-sanasta, eli siis vähättelevä, niin kuin pikku Kristus. Jospa me olisimmekin sellaisia, että olisimme ansainneet tällaisen pilkkanimen palvelustoimellaan, että meissä ilmenisi, meidän kauttamme ilmenisi se, mitä Jeesus teki, kun hän paransi sairaita, herätti kuolleita, johti ihmisiä uudesti syntymiseen ja niin edespäin. Mutta tänä päivänä sana kristitty, sillä on aivan erilainen merkitys meidän kielenkäytössäkin. Ei enää ollenkaan ajatella, että olisi kysymys Jeesuksen seuraajasta, opetuslapsesta, vaan jonkun kirkkokunnan jäsenestä. Valitettavasti. Mutta kun Jeesus tuo tämän esimerkin esille, niin hän erottaa jyrkästi siellä vehnän, eli nisun, niin kuin meidän teksti käyttää, ja valkevehnän. Mutta ne saavat kasvaa rinnakkain, mutta se loppuhedelmä on siinä valkevehnässä, se on musta, se on niin kuin pimeys. Mitä apostoli sanoo tästä? Kun luemme roomalaiskirjeen 1. lukua, niin siellä sanotaan, että koska he, vaikka tuntevat Jumalaa, eikä suomalaiset tunne, kuka on Jumala, eivät ole häntä Jumalana kunnioittaneet. Heidän ymmärtämätön sydämensä on pimentynyt. Se on ensimmäinen vaihe. Toinen vaihe on se, että he ovat kääntyneet järkyttävällä tavalla tähän pimeyteen. Ja kolmas vaihe on se, Jumala on yljännyt heidät häpeällisten himojen valtaan turmelemaan omat ruumiinsa. Siinä näkyy selvästi vaihe 1, vaihe 2, vaihe 3. Kyllä valkevehnän kasvussa, tuleentumisessa näkyy myöskin se, kun se musta jyvä, se hedelmä tulee näkyviin. Ja mistä tämä kaikki johtuu? Tämä on vain yksi sektori siihen, kun kysyn. Noin 150 vuotta sitten tuli tällainen kehitysoppi, jota tietääkseni kaikki eurooppalaiset yliopistot jakavat tänä päivänä, eli darwinismi, joka kieltää Jumalan luojana. Se on yksi perkeleen valkevehnän siemen, joka on kylvetty hyvin tehokkaasti. Se on Jumalan tuntemista vastaan. Ja se on johtanut seuraamuksiin, jotka me näemme tänä päivänä. Väkivalta, rikollisuus, saastaisuus, luonnottomuus, kaikki tämä. Vaikka meillä pitäisi olla hyvin,
niin kuin sanotaan, että suomalaiset ovat onnellisin kansa. Onko sekin eksytystä? Pahaa pelkään, että näin on hyvin monen kohdalla. Mutta meille on varattu pelastus tästä. Niin kauan kuin elämme armon ajassa, niin meidän tulisi pitää selvänä se, ettei minua ja sinua sidota nippuihin, missä meidät valjastetaan toteuttamaan jotakin ideologiaa, joka on Jumalan säätämysten vastainen. Okay. Tunnistammeko me, minkälaisilla siteillä sidotaan ihmisiä tänä päivänä nippuihin? Se on kaikki sitä, että valmistellaan, jotka sinne nippuihin sidotaan, niin eräänä päivänä ne palavat helvetin tulessa. Ei tästä päästä yli eikä ympäri. Tämä on Jeesuksen opetusta. Mutta herätelköön tänään meitä. Me, jotka kilvoittelemme kaidalla tiellä, olimme Jeesuksen seuraajia, että hän saisi ohjata meidän elämää tavalla, että me emme tulisi sidotuksi yhteen nippuihin valvehnien kanssa ja toteuttamaan niitä ideologia, mitkä sinne kuuluu, mitkä eivät ole Jumalan valtakunnan esille tulemista, vaan sitä vastaan. Leikkaajat ovat enkelit, Eest sanoo. Enkelit ovat pääsääntöisesti näkymättömiä. He ovat henkimaailman olentoja, mutta ne kokoavat. Ne vaikuttavat ihmisen mielialaan, ajatuksiin, tunteisiin. Ja sitä kautta pyritään sitomaan erilaisiin nippuihin. Joku on sanonut, että kun perkeleen kanssa langenneita enkeleitä on vain rajallinen määrä, niin sen takia, että niiden toiminta tehostuisi, niin ne sitovat ihmisiä nippuihin. Niitä nippuja on helpompi hallita kuin yksilöä. Voi olla, että siinä on tottakin tässä ajattelussa. Mutta älköön tämä ketään säikyttäkö, joka olet antanut elämäsi Jeesuksen johdettavaksi ja hänen johdossa palvelemaan. Olkoon se meille aivan kuin herätyshuuto siihen, että me ymmärrämme, että leikkuu aika on tullut ja nippuja sidotaan monella tavalla. Älkäämme antautuko vääränlaisten siteiden alle, vaan Jeesus, hän on se, joka pelastaa, ja hänen sanansa on niin ja aamen. Me saamme paikkaa turvamme ja toivomme häntä. Jokaisena elämän päivänä, kaikissa elämän vaiheissa. Tämä oli vain sitä. Amen.